Elikkä viimeinen EK. Joo. Vaakuna. Miten meidän kamerasysteemit? Anteeksi, mitä? Kamerasysteemi onko ne? Kamera lähti justiin. Mä selitin tässä kameraa, että viimeinen EK. Joo, kiitos. Viimeinen EK tähän ralliin. Juu. Tää on tähän asti kiva päivä. Kyllä. Kolmekymmentä. Hirveitä varjonyrkkeilyä. Joo. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja oikea eri plus yli 3. Vasen eri 5. Oikea eri yli 6. Nyppy vasellalta täys miinus 6. Lyhyt oikea eri plus jatkuu. Nyppy heti oikea K 5. Vasen eri plus 4. Vittu kun täällä on... Nyppy 4, oikea K yli. Jatkuu nyppy täys 160. Lyhyt vasen helppo 6. Nyppy oikealta jatkuu vasen eri plus 5. Huomio pikkunyppy heti oikea K. Jatkuu nyppy täys hyppää 8. Nyppy sidon vähän. 130 ylös, nyppy sidon 4. Nyppy sidon 4. Nyppy 4. Nyppy täys 7. Huomio nyppy sidon vasen eri miinus 7. Risteys vasen hidas. Jatkuu vasen nopee 6. Pikkunyppy 6. Oikee nopee. Jatkuu pitkänä ylös 3. Vasen K 3. Oikee eri miinus. Jatkuu vasen eri miinus 3 alas. Oikee eri miinus 4 alas. Vasen eri. Jatkuu nyppy oikealta täys 110 alas. Ja ylös. Huomio vasen nopee 5. Tupla nyppy jatkuu vasen eri 6 alas. Lyhyt vasen eri jatkuu oikea eri tarkka 4. Huomio oikea K. Vasen eri yli 5 ylös. Pikkunyppy lyhyt oikea eri 3. Oikea nopee. Jatkuu vasen nopee. Kakkosen päällä äsken saatana. Joo. Idiootti. Oikea eri pitkä aukee 5. Ihmettä miksi ei 4. mitenkään. Pikkunyppy 2 vasen nopee. Sumppu. Täällä on auto 6. Vasen K. 3. Vasen K. 5. Oikea eri plus 4. Huomio nyppy 2 oikein nopea kirraa 4. Vasen K kirraa nopeeksi 6. 6. Vähän vasen oikein helppo 4. Huomio nyppy sido jatkuu oikein K. Vasen K 3. Vasen eri miinus 3. Nyppy oikealta täys 5. Oikein eri miinus yli sido 4. Vähän vasen jatkuu oikein eri 3. Huomio oikein nopee 4. Nyppy oikealta 160 alas.
Vasen eri plus. 4. Oikee eri. Jatkuu vasen eri tarkka. Sumppu lopussa. Vasen eri tarkka. Sumppu lopussa. 6. Nyppy täys 5. Oikee eri plus pitkä. 140. Tulee se paikka mikä muutettiin. Lyhyt vasen täys miinus 6. Vasen helppo. Jatkuu oikee helppo tarkka. No helppo ei soki. Joo. Oikee helppo tarkka 100. Pikkunyppy täys 200. Huomio vähän oikee. Jatkuu vasen eri. Jatkuu oikee eri plus. 7. Ja risteys vasen hidas. Jatkuu oikee K. Vasen eri. 100. Lyhyt oikee eri plus 3. Vasen eri. Taas pikkusen ei koki. Vasen eri 4. Nyppy lyhyt oikee eri plus 5 alas. Vasen eri tarkka 4. Lyhyt vasen täys 8. Lyhyt oikee täys minus 6. Nyppy jatkuu oikee helppo 6. Huomio vähän vasen oikee nopee. 3. Nyppy täys 6. Vasen nopee hämää. Jatkuu. Lyhyt oikee täys. 8. Lyhyt oikee 4. Vasen K hämää. Jatkuu lyhyt oikee eri. 4. Pikkunyppy jatkuu oikee eri. Jatkuu vasen eri. Varo tuplanyppy oikee K. 8. Vasen K. Jatkuu vähän vasen oikee eri. 3. No eri. Juu, nyppy 4 oikee eri miinus. 3. Nyppy lyhyt oikee täys 6. Pikkunyppy täys 130. Pikkunyppy jatkuu oikee eri plus 6. Pikkunyppy 4, vasen eri plus 4. Nyppy oikealta 5, oikee eri miinus sumppu 8. Pikkunyppy 3, oikee eri plus 4. Vasen eri pitkä, kirraa lopussa vähän 4. No eri. Joo. Ja pikkunyppy jatkuu oikee K sumppu. Ja jatkuu oikee eri pitkä. Ja jatkuu vasen eri tarkka. Jatkuu lyhyt oikee eri. Jatkuu nyppy 4. Nyppy oikee eri. 8. Pikkunyppy 4. Pikkunyppy 4 oikee eri miinus. 4 alas, huomio, risteys vasen nopee. 4 ylös. Oikee K yli. Jatkuu vasen nopee. 4. Vasen nopee. Jatkuu huomio. Oikee nopee sido. Jatkuu oikee K. Oikee K. 3. Pikkunyppy oikee eri miinus. 4. Vasen eri miinus. Jatkuu nyppy täys 5. Huomio vähän vasen jatkuu oikee hidas ahdas. Risteys 3. Vasen K 4. Pikkunyppy vaselta 3. Oikee K 3 alas. Vasen K. Jatkuu oikee K 4. Vasen K.
Vasen K jatkuu oikein nopee, pitkä. 5. Nyppy 100. Vasen eri pitkä. 8. Ja nyppy 8. Huomio. Vasen K. Vasen K. Joo, jatkuu oikein eri miinus 5. Huomio oikein eri pitkäkin rakooks. Jatkuu vasen K. Täällä saakka vasta. Joo, jatkuu vasen K. 6. Oikein eri plus 8. Oikee K jatkuu vasen K yli. Oikee K jatkuu vasen K yli. 5. Lyhyt oikee täys. 100. Nyppy 4 oikee eri tarkka. 4 ylös. Ja varo. Vasen nopea hämää. 4 ylös. Varo vasen nopea hämää. Jatkuu oikee eri. Jatkuu nyppy lyhyt oikee eri. Jatkuu vasen eri. 3. Ja nyppy sidon vasen eri. Jatkuu oikee eri. Jatkuu nyppy vasen helppo. 8. Oikee K pitkä ylös. Jatkuu vasen eri miinus alas. 100. Lyhyt vasen helppo 5. Huomio. Oikee eri miinus 3. Vasen K 4. Nyppy 4. Oikee eri plus. Jatkuu vasen. Oikee eri plus. Jatkuu vasen eri plus pitkä yli 2 nypyn. 5. Eri plussa. Joo, yli 2 nypyn. 5. Oikee eri plus tarkka sumppu. Jatkuu lyhyt oikee eri. Täällä on lyhyt oikee eri. Vasen eri plus. Oikee helppo. 5. Nyppy jatkuu oikee eri plus. 4. Ja vasen eri. Maali. 100. Näin. Kiitti Arto. Kiitos Mikko. Oli aika kiihkeä se pikkutie ja mä koitin kohtu